Lajien seuraamiseen ja tutkimiseen käytettävät menetelmät kehittyvät jatkuvasti. Uudet menetelmät ovat kasvattaneet ymmärrystämme monien lajiryhmien monimuotoisuudesta ja ekologiasta ja jopa mullistaneet aiemmat käsityksemme. Hyvänä esimerkkinä tästä on sienet, joka on yksi monimuotoisimmista, mutta samalla huonoiten tunnetuista eliöryhmistä. Siinä missä erilaisia sienilajeja on kuvattu tähän mennessä noin 150 000, arviot maailmanlaajuisesta lajimäärästä vaihtelevat 0,5 miljoonasta jopa 10 miljoonaan. Suurin syy sille, miksi valtaosa sienten lajistosta on edelleen tuntematonta, liittyy haasteisiin niiden seurannassa. Perinteisesti sieniä on seurattu itiömäkartoituksilla, jotka keskittyvät helposti havaittavia itiömiä tuottaviin sieniryhmiin. Havaitsematta jää helposti kuitenkin esimerkiksi monet mikroskooppisen pienet, mutta sitäkin monimuotoisemmat lajiryhmät. Viime aikoina monimuotoisuuden tutkimus on kuitenkin mullistunut uusien DNA-pohjaisten menetelmien myötä, joissa eliöitä voidaan jäljittää analysoimalla erilaisia ympäristöstä kerättyjä näytteitä. Menetelmän avulla sieniä voidaan kartoittaa esimerkiksi puu-, maaperä- tai karikennäytteistä. Havaitut lajimäärät on suurempia kuin itiöimäkartoituksissa ja edustettuna on myös vaikeasti havaittavia lajiryhmiä. Viimeisimpiin läpimurtoihin kuuluu sienteen seuraaminen itiönäytteistä, joita kerätään ilmasta kuvassa näkyvällä itiökeräimellä. Menetelmän avulla on havaittu entistä enemmän lajeja sekä rajuja muutoksia tutkituissa sieniyhteisöissä. Esimerkiksi tutkija Nerea Abrego ja kollegat osoittivat menetelmää käyttämällä, että urbaanien ympäristöjen sieniyhteisöt olivat merkittävästi lajiköyhempiä kuin yhteisöt luontaisissa ympäristöissä. Tämän lisäksi lajien runsauden havaittiin putoavan urbaaneilla alueilla viidennekseen jo kilometrin päässä luontaisen alueen rajalta. Nyt menetelmää käytetään muun muassa globaalissa seurantaohjelmassa, jossa itiönäytteitä kerätään kaikilla mantereilla säännöllisin väliajoin kokonaisen vuoden ajan. Tällaiset tutkimushankkeet tuottavat aivan uutta tietoa sieten monimuotoisuudesta, ekologiasta ja niitä uhkaavista tekijöistä, mikä tulisi ottaa huomioon näiden lajien suojelussa.